siis mun mielestä tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa me ollaan nyt vielä toistaiseksi Seinäjoen akkoilla, mutta koeajossa meillä on Valtra T255 eli T255. Ja tämä on mallia Versu, tosiaan vitossarjalainen uutta. Löytyy muun muassa isoimpana tämä ratti, puuttuu kojetaulua tuosta, suunnanvaihtaja on erilainen syystä, että saadaan paremmin käytettyä täältä suunnanvaihtoa. Eli ei tarvii jättää niin vapaalle sitten suunnanvaihtajaa periaatteessa. Kojetaululta näyttö on tossa, tässä on pikkasen säilytystilaa. Ja tässä löytyy premium sisustus kautta varustusta jonkin verran. Vähän valoakin laitettu sinne ja on tosiaan musta katto, kromia löytyy ja niin tässä mallissa on sitten niin ruksitettu ja ei mitään, mulla on täällä automaatilla tuo niinku periaatteessa vaihteisto, eli tämähän on niinku power shift vaihteistolla ja tälleen. Niin mitä, lähdetään ajelemaan isoa kyrää kohti. Nyt ensi testissä tuo, sehän lähti. Tätä tuosta vähän painetaan kaasulla. Me säädettiin, kiitos vaan Laitamäen Jussille. Elikkä täällä paikallinen myyjä Seinäjoelta. Niin me säädettiin noita asetuksia juttuja täällä. Tälle. Katsotaan tätä konetta sitten tarkemmin kaikkia juttuja tästä ajan kanssa sitten. Ja tarkoitus mitä tällä nyt tehdään, laitetaan siis viljakärryä ja otetaan tätä myöhemmin sitten testiin niin kuin muokkaukselle, että saadaan automaattiohjausta tsekattua kuinka se on tällä hetkellä ja näin. Mutta hätävilkku on näköjään tuossa ratin tässä päällä. Huomiona siitä. Mutta tässä on 600 renkaat edes. Tässä on Bridgestoneit ja 710 takana. Kyllä vaihtuu vaihteet siellä jopa näinkin niin kuin pehmeästi, mutta se on niin kuin pehmentynyt toi vaihteiden vaihto. Ja tässähän saa periaatteessa, tämä nyt ei ole virallinen portaaton, niin tämä ei pysähdy silleen, kun päästään kaasulta, täytyy se sekoittaa itse tuossa muistaa, että tämä vaihtaa noita alueitakin tuosta itse. Pikavaihteet tuntuu kyllä mun mielestä siis oikeasti niin kuin nytkin jo niin kuin vähemmän kuin esim. Nelossarjalaases, mutta ei sekään mun mielestä nelonenkaan ei ollut edes paha, että siinä mielessä. Meluja tää kulkee 57 kilometriä tunnissa mittarille näyttää. Tällä on ajettu 81,5 tuntia tässä nyt, kun tää otettiin koeajoon ja hevosvoimia löytyy 270. Ja sieltä Vaasa Tampere Jyväskylä ravirata suuntaan suunnatkaamme. Siis mä oon niin tottunut niinku autosta, että kun kerran vilkautan tuota vilkkua. Tää on niinku auton vilkku tuosta vasemmalta. Vähän oikeakin käsi meinas täällä käydä vanhasta tottumuksesta, mutta elikkä jos me vähän painetaan jarrua, niin se käyttää vähän niinku kytkimellä. Tää on tuo jarrutuntuma on silleen muuttunut. Käsittääkseni myöskin niinku nelosesta. Bussi tuolta. Mutta koitetaan nyt mennä tähän ja hyvä huomata nyt laittaa turvavyö, mutta
Parempi myöhään kuin ei milloinkaan, että liikenteet liikutaan ja näin päin pois, niin muistakaahan käyttää turvavyötä. Ei ole omis koneissa, kun ei löydy, niin ei ole sillain niin kuin tottunut. Mutta tosi yhtäkkiä vaan jotenkin tuli sellainen, että laitetaanpas turvavyö. On silti sen verran eri tuntuma. On hiljainen koppi, mutta veikkaan, että se ei olisi nelosesta ehkä muuttunut, mutta huomaa tässä äkkiseltään, että ei pahasti kyllä kuulu niin kuin yhtään mikään, että täällä on todella, todella hiljaista ajaa. Tuntuu valoisalta, eli no joo, tässä on toi panoraamakatto tossa niin kuin, ja isosti on lasia. Niin kuin iso koppi. Tässä löytyy tuo jääkaappi. Täytyy sitä jossain vaiheessa koittaa. Ja neloseen myöskin, mitä tää on muuttunut, niin tää penkki mahtuu niinku kääntymään enemmän. Tuossa on enemmän tilaa, kun tässä on tää Smart Touch. Ja tää kyynärnoja on sen verran iso, että se vie sillä lailla kuitenkin tilaa. Tilaa, niin siitä nyt sitten vähän lokerikkoa kautta säilytys. Tilaa siitä on jouduttu. Kompromisseja joutuu aina tehdä, mutta tämähän nyt on tosi iso koppi joka tapauksessa. Niin olipas pienen tuntunen toi bussi nyt sitten, kun itse on täällä aika korkealla kuitenkin. Ja tässä on tää Evolutionin penkki, eli ei sitten persehikoa töitä tehdessä kuskilla, kun siellä on ilmastointia päällä ja tai tuuletusta, kuinka se pitää sanoa. Ja tästähän me saadaan laitettua tuonne vakkaria päälle, ja se on nyt sitten, kun mä päästän polkimelta, jalka ei ole tuolla kaasupolkimella, niin päästään sitten näin. Ja nämä on niinku mukavia asioita, mitä täältä löytyy. Ja tuo suunnanvaihtaja esimerkiksi, niin nyt jos me haluttaisiin, me nyt ei tästä lennosta vapaalle välttämättä haluttaisiin, mutta se pitäisi niinku painaa, että normaalistihan sen on niinku tottunut nostamaan tuolta niinku suunnalta pois. Mutta tässähän se sitten niinku painetaan alaspäin, niin se kuittaa periaatteessa sen niinku vapaalle. Ja sitten jos sen siitä päästään tavallaan yli, eli no, se on niinku samalla lailla laitetaan kuitenkin käsijarrulle ja sillä lailla kuin vanhaskin mallis Valtrassa. Ja no niin, sitten päästäis oikeisiin töihin. Elikkä nyt ajetaan sitten naapurille kärryjä niin laitetaan täältä se alueelle ja rullataan ladosta pois. Nää on nää yhdet meidän kärryt ja ja vähän katsoa, kuinka paljon näillä kärsii kääntyä. Valot pois päältä ja sitten ei muuta kuin ei tuosta ei viti, kun vähän tottunut tuonne vasemmalle ei näe. Sitten pitää mennä tielle. Katsotaan kuinka kiskoo. Sieltä se pykältelee ylöspäin. Vaihto alueenkin tuossa. Alueenvaihdon nyt toki huomaa helposti, mutta siis sitten kun se vaihtaa pikavaihdetta, niin sitä ei niinkään huomaa. Ja mä en laittanut siis tuossa kaasua pohjaan, mutta ei ne otettu mitään Uber-kiihdytyksiä. Näitä kärryjä on siinä mielessä hauska koittaa, kun näissä ei ole jarruja itsessänsä. Eli periaatteessa traktorin massa auttaa näiden kanssa sitten jarrutuksessa ja traktorin omat jarrut totta kai. Josta mä tuosta vielä sanoisin, tai tästä vielä sanoisin sen verran, että tää on kyllä niin kuin tosi tasainen oli ajaa kaikki töyssyt ja kaikki, no tässä nyt löytyy
löytyy kopin jousitusta ja etuakseliston jousitusta ja tälleen. Mä vähän puhdistin tätä täältä sisältäkin. 80, mitä tuntia tällä nyt oli ajettu, 82,5 oli nyt mittarissa, niin kyllä sitä on kerinnyt jonkin verran toki tulla. Ja sitä käytös aina tulee vähän shaissa. Ja samalla mä sitten, siinä kun mä aloin tätä puhdistin ja siinä oli vähän aikaa, niin meidänkin sitä sinistä vähän puhdistin sitten sisältä. Mutta naapurilla on nyt sitten viimeiset. Naapuri sieltä soittaakin. Joo, siellä tosiaan kyseltiin, että onko ongelmia. Mä vähän siinä kesti kärryn kiinni laittamisesta tuota, niin meinannut, että mistä mä saan sinne valoa. Valoa ja tuota, otti sitten vähän tuohon peiliin, mä puhdistin sitäkin. Valo sitten häikäisi vähän siihen, että näin lähinnä pölyä vaan ja tällä lailla. Ja nämä kärryt etenkin, niin kyllä tulee niinku ei mitään. Että enkä mä tiedä, kuuluisiko näiden tuntuakaan missään. Kyllä meidän omis niinku huomaisi, että siellä on jotain perä, mutta ei kyllä tällä traktorilla ole niinku ei mitään. Mutta tota, voidaan ottaa ihan viereltäkin. Täällä ollaan tosiaan aika korkeallakin täällä traktorista, näkee ainakin hyvin nuolle kärryille. Ja mä en tiedä, tarkoitettiinko se, että otetaan nämä harmaat kärryt vai ne meidän toiset, mutta nämä mä sitten nappasin perähän. Ja ei muuta kuin sitten sinne. Naapurilla on tosiaan viimeinen pelto ja viimeiset puinnit, siellä olisi kauraa. Kauraa, niin mennään tänne kärrykuskiksi. Tuntuu, että kun painaa vähän kaasupuolilta, niin ampaus on kyllä niin kuin mikäkin tykkin. Että saa tosiaan varmasti, tai saakin säädettyä tuolta kaiken näköistä. Mä nyt en tiedä niin kuin tavallaan sen, haluanko mä kuitenkaan säätää, että onko lähinnä mun ajotapa vaan vähän turhan niin kuin tottunut vähän erilaiseen kaasupolkimeen tai jotain, mutta ei ole kun osata ajaa, mutta tosiaan säädettävissä on kyllä vallan hyvin kaikki. Tuossako olisi sitten liittymää? Kärry paremmin sinne alle. Mua on sinne mennyt. Sinne menee jo kauraa. Tämä traktori tosiaan toki painaakin jonkin verran. Onhan tässä toki 600-set renkaat eri, niin 710 takana, mutta kyllä tämän pintapainetta silti tulee jonkun verran. Mutta aika vähän vissiin oli kuitenkin painetta renkaissa, kun sen verran painuu. Että on varmaan aivan hyvä kuitenkin. Et ei siinä niin paha, vaikka nyt on pellon pinnat toki paljon kosteammat ja sillä lailla. Niin on varmaan kuitenkin aivan hyvä. Voi ottaa enemmän tuonne taaemmakki heti alussa. Vielä kun pidetään perässä nämä kärryt, niin se tulee vissiin aika täytehän tuo
puimurin säiliö sitten tuossa jo yhdestä kierroksesta. Sinnehän näkee hyvin taakse. Voisin laittaa periaatteessa vallan täältä jonkun taakse, tai siis peruutuskameran näkymän tuohon tai jotain. Tuon Smart Touchiin meinaa. Ja sitten näkee tuosta taustapeilistäkin tosi hyvin. Ja tällain. Tää näenkö nyt toistaiseksi vaikka siihen. Sitten ehkä peruuttais vähän. Tiedä. Sieltä tuli kauran pölyä, helpeitä. Källäästä! Katsotaan nyt tosiaan... Näitä näkymiä sai täältä. Menee tällain. Mutta tännehän näitä saa tosiaan... Siihen vaikka tuota peruutuskameraa ja senkin saa tuosta kun tuplaklikataan, niin saadaan nopeaan sitten isoksi. Ja se voisi pitää periaatteessa tuossa vallan tuota peruutuskameraakin. Se on sitäkin säädettyä jostain, varmaan tyyliin sen kirkkautta ja tällain. Kerran tai kaksi varmaan nyt ainakin vielä lennosta, mutta on tosiaan vähän märkää tuo pellon pinta ja ei sitä aivan liian kauheasti kannata ottaa rinnalta, kun se kuitenkin vaan näytti, että se on sellaista mössöä se pinta, että ei viitti peltoa liikaa kärsityttää. Pidetään siinä nyt vaikka tuota näkymää, vaikka sitä kattosikkaa ja tää on hyvä tää B-vaihde. B1 siellä on tällä hetkellä sisässä. 18 litraa on 2 tunnissa kulunut. Elikkä siinä on mukaan lukien tämä ajaminen tuota. Sieltä liikkeestä. Tää on kyllä häjy ku... No. Lähdetään vähän seikkailemaan tuonne kauas. Mutta tuo justiinsa, että kuinka perälle tohtiin kautta pystyy ottamaan tässä rinnalta tyhjöis, niin mä en ainakaan oikein täysin handlaa sitä hommaa. Ei oikein tohdi tonne ihan perälle, ettei ei vallan mee huti sitten. Mutta tää kyllä niinku tosi hienosti soveltuu tähänkin hommaan, että vaihtaa vaihteja. Tuolla automaatillakin just sopivan nätisti ja ei tarvi sitten muuta kuin vähän niinku portaattomalla ajaisi, että ei tarvi muuta kuin huolehtia, että itse ajaa oikein nopeutta ja voihan tässä periaatteessa vakkarillakin hoitaa tätäkin vallan täysin ja kaikkia, mutta kuimurikin nyt on vuosimallia niin ja näin ja kaikki on muuttuvia tekijöitä on paljon niin. Ei nyt sitten aleta liikaa touhailemaan hulluuksia niin sanotusti. Mutta tämä menee todella kivasti ja vaivattomasti. Sikäli melkein millä koneella tämä ei menisi, mutta tällä tämä on kaikista niinku on tää kaikista mukavinta, että helppoa ja kivaa niin sanotusti ja mulla on juotavaa tuossa jääkaapissa vielä. Muista, tainnut sitä vielä videolle oikein ottaakaan, niin otetaan vähän tästä pois. Tää on vähän sen verran korkea, että mun traktori hyttiin toi torvi tuosta. Mutta pääsee tämä onneksi oikeisiin töihinkin tässä nyt sitten. Ja 19 litraa on mennyt, hyvä, hehtaarikulutus, 9,2 hehtaaria, 19 litraa, aika vähän, mutta ei, siinä on lähinnä tieajoa. Tieajoa siinä toi 36
kilometriä olisiko. Vähän on tosiaan jäänyt likaa tänne. Tykkään kuitenkin kuusponia. Bling bling. Mutta joo, nyt on jääkaappikin päällä ja sitä vaan tosiaan myyjä siinä toimitti ja vähän niin kuin toivoo suorastaan, että kerrotaan. Että nyt on pakko kertoa. Tai itse asiassa ei toivonut, että kerrotaan, vaan toivoi, että mä testaan. Hän sanoi näin, mutta mä tälle videollekin, että siis ei ole vissiin edes kallis lisävaruste. Mä en tiedä mitä maksaa, mutta näin toimitti, jotta tavallansa luulisi, että ihmiset enemmän ottais. On kuitenkin aika mukava lisävaruste just hommissa, missä onkaan, niin että otetaan sitten jääkaappi. Se on vähän sellainen hauska semmonen legenda, Riku tietää, että siinä on jääkaappi. Se on hieno varuste se. Siinä kävi vähän köpelösti tuon edellisen videon kuvaukselle, kun huomasin tuolla tietokoneella vasta, että se olikin tehnyt sillä lailla, että se kuvasi Timelapselle sen kautta timeshiftille sen lopun, niin puhutaan tähän päälle, mutta tosiaan naapurin kuivaajalle, anteeksi mä käynnistin traktorin, kuvataan seuraavaa videoa tässä samalla, niin naapurin kuivaajalle vein kärryn siinä sitten tosiaan ja nyt sitten seuraavana tästä illasta niin mennään puimahan nuota omia. Eli siis näihin kuviin, näihin tunnelien metsäkittäjä kuittaa tämän videon osalta. Me nähdään ensi videossa, missä nähdäänkään. Se olisi moikka, moi, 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 piu, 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 piu. Ja muistaa painaa likeen.